Markus. No, Janne Paalijärvi tässä, terve. Soitan täältä Sörnäisten metroaseman vierestä, Helsingin katu 2 lähellä. Täällä on tyyppi joka niin kun ei reagoi puheeseen, se hytkyy ja hytisee tossa ja niin sieltä äsken soitettiin sille, mä en tiedä onko sillä joku kohtaus tai mikä päällä, se ei oikein reagoi. Kouristeleeko hän jollain tavalla tai? No jotenkin nytkin, en tiedä mikä on. Joo, kyllä lähettäkää nyt joku tänne. Sä olette Helsingin katu 2 kohdilla, onko ihan kadulla vai? Onko hän kadulla vai missä hän siinä on? Joo, kadulla. Joo, odota hetki linjalla, älä sulje, mä hälytän apua, älä sulje. Odota siinä hetki. Joo. Onko tää Helsingin? Vaikuttaako siltä, että hän on hereillä kuitenkin ja hengissä? Kyllä. On hengissä, on hereillä. Helsingin katu 4 pikku A oven edessä. Eikö se muuttunut se osoite, siis 4 A? Puhuuko hän teille mitään? Ei puhu ainakaan minulle. Mistä tiedät, että hän on hereillä? No hän on tuossa puoli-istuvassa asennossa ja haroo käsiään ja haroo päätään. Kysy häneltä, mikä on hätänä, jos hän pystyisi vastaamaan. Mikä sulla on hätänä? Hei. Ei vastaa mitään. Joo, se ei näytä siltä, että se on pelkästään joku humalainen, että siinä näyttää... Ei, kyllä tässä on nyt jotkut vahvemmat jutut kyseessä. Joo, Helsingin katu 4 Bertta ja kadulla, ja auto on nyt matkalla, että muutama minuutti kestää. Voitko olla sen aikaa ja auto siihen paikalle? Voin olla, se on tosiaan 4A. 4A. Äsken sui 4 Bertta, kumman rapu edessä se nyt on oikeasti? Eikö tää oo... Ootas nyt. Sano tää osoite tonne vielä. Elikkä Helsingin katu 4, pikku Bertta 4. Se on 4 Bertta kohdalla ulkona kadulla, niinkö? Kyllä. Tässä on tämmönen Citymasterin musta edessä. Odotetaan. Auto tulee, niin kun te näette ambulanssin, antakaa merkki sinne. Hyvä, kiitos. Kyllä, kiitos. Hei.